Hola, me alla sen nimi on Jonne Laksi ja tervetuloa uuden videon pari videoaiheen on, että Jonnet pääsevät koulusta. Joo. Näin on. Jonnet on nyt päässä sitten koulusta. Huomasin vaan, kun vauhto meni ohi. Ja kello on jo noin 2:30, niin Jonnet pääsee 2:30. Koulusta kotiin. Joo. Näin on. Joo. Menee kotona jo. Et. Joo. Mä kuuntelin uutta Black Metalin bändiä. Yes. Ja. Siinä meni taas Jonne. Moi Jonne. Joo. Viistoistuhatta askel. Kävelyt nyt mennään. Siinä meni mun hovikuskin äijästä. Ai mistä mä tiesin nää se moniästä meijäläiselle. Joo. Tässä kuussa Heselle syömä. Viimeisenä päivänä. En tiedä. Niin on taksin ja menee Heselle. Odotan hiukan aikaa. Ja niin. Menen kotiin syömään tai jotain. Ja katsotaan samalla YouTube. Miten odotan jotain. Vastaan vaan. Näin on Heselle. Ja voin katsoa YouTubea. En niin. En oo päättänyt, että syöks mä siellä. Se olis vielä parempi, että se olis lämpimänä syö. Ehkä mä syön siellä, eikä välitä Jonneista ollenkaan. Moi. En tiedä ketä oli, mutta... No joo. Joo. Musta tuntuu, että auto tulee. Jep, jää sen käytyy niin tonne
turha mennä tien reuna. On se hyvä, että näe taakse, että tuleeko auto vai ei. Joo. Kotona ollaan, joo. Tää vähän tuule, mutta ei se mitään. Nyt on syksyllä. Syksyn kuuluu tuuli. Ehkä vähän kesäiseenkin kuuluu, mutta saas nää, millaisia ilmoja on ensi kesänä. Toivottavasti olisi ensi kesänä niin joka päivä hellettä ja kaunista. Ja no, ei niin hellettä, että ei pystyisi olemaan no jotain. Niin sopivan hellettä. Joo. Olkaapä vähän jumissa. Ai ai ai. Ai ai ai. Vähän musta pilvi. Moi moi. Vähän joo musta pilvi. Näitä tulla vesisade tänään. No joo, varmasti nyt ei olla vesisade. Joo, ai Anne on kotona.
miksi sinä saa seisoo leikkuri? En niin. Varmaan jo salaiskottelemassa taas. Minä näin nyt lopetella. Minä on nähdä. Se on moro. Tilo, kanava, jon vlogs. Tilo, kanava, tilo, kanava, jon vlogs.